kansallis joku runoilija, kirjailija. Ei ole kirjoittanut ehkä Kalevalaa, mutta siis semmoinen runoilija kyllä on. Hei, vanha runoilija, tiedät. Mä tiedän, että hei, mikä se on se? Ihan nyt, hei, mä tiedän, mikä se on se semmoinen kova juttu, mitä on maassa, semmoisia pieniä. Kivi? Joo, niin se on se sukunimi. Mikä se on, Aleksi? Aleksis Kivi! Tuuli Tunneli. Tiistaisin 10:00 Subilla.